Moi vaan taas kaikille. Täällä on taas Jarkkosen Pirkko. ja Pyrkkösen Parkko. Ja tänään me tehdään taas Gacha Live Suomi Dub. Joo. Toivottavasti te tykkäätte videosta. Katsokaa loppuun asti. Hold up! Nah, ship or nah. Okei, jatketaan. Väärä video. Okei. Mä voin olla taustaäänet. Kop. Wow. Ota. Ai, siinä oli valmis. Sisään. Se oli minä ääriä. Moi Alan. Ota. Hei. Moi Alan. Moi Kaito. Muistatko sellaisen paikan, missä opiskellaan ja mennään ajoissa? Nimittäin me ollaan myöhässä siitä! En! Olikin typerää! Mutta Julia. Mitä? Sä oot ja mä oon Rooma. Miks mä oon Julia? Sullahan ne Sä oot- pidemmät hiukset on. Wow, seksisti. So. No kun... Tuu tänne. Näetkö? Mä oon Roomea. Joo. Mennään. Huh? Oh, shit. Oman äis. Miksi sä oot myöhässä? Eräs ei muistanut tulla. Hei. Minä kyllä muistin. En ois vaan jaksanut. Oisit jättänyt mut. Mitä sä keetaan? Anteeksi, Julia. Tuu tänne. Entäs näin? Anteeksi, baby girl. Hyvä. Lähetään ne tunnelle. Ja. Mä oon toi. Opettaja on vielä tullut. Mä arvoin, että se on Raven. Koulaamatta. I'm not like other girls. I'm Santo. Miksi ei tee mitään? Sattu liiku, laita nopeamman sitä vauhtia. Kaiton ja Alan jälkää. Ei kun ei toi on hyvä ääni. I'm not like other girls, niin... Kaiton ja Alan jälkää! Ai sade. Miksi me pelkästään saatiin jälkkää? Me voisimme harrastaa seksiä täällä. Tää on reilu. Vittu saatana, vittu. Vittu. Saatana. Joo, veli. Veli chillaa. Rauhoitu. Chillaa gang. Sorry. Tylsää. Hetkonen. Kouluhan on jo ohi. Ne ees mennyt tuolle. Mut jälkistutaan koulun jälkeen normaalisti. Onks nää joku soulmate colors näitä hiuksissa? Vittu ovi on lukossa. Joo, saanko jäämään tänne? Kyllä.
Musta Harmittavasti. silloin, kun Bakugan 2-deku, niin me syötiin purkkaa, niin me kuulostettiin semmosilta Sinä teestä. Käymä vittu poltaa tän talon. Niin kuin me ei muutakin. Nukahtiko hän? Alan. Anal. Jep. Nukahti. Miten me ollaan 20 minuuttia menty? Koska meillä on niinku 0,5 nukaudella. Aamulla. Eikö me vielä sanoa samaan aikaan? Okei. Retake. Aamulla. Räkäskä. Herätys! Mitä te teette täällä? Ope. Fuh. Kuka? Sähän oot meidän opettaja. Enkä oo. Olen Santtu. Mutta teidän opettaja, annan teille vapaapäivän. Koska mä unohdin, että tänne on se äänimuuto. Sitä, että mä oikeesti olen teidän opettaja. Ja käsken teidät lähteä. Joo. Vittu mikä ämmä. Hyi mitkä vaatteet. Mä menen kusen keltainen ja epäsidonnaisuus. Se kuvastaa sun sielua. Oi saatana. Mitäs pääsit tänne? Äitis päästi. Eikö äitis pääsi? Ja koska en anna sun maata koko päivää. Sä tulet ostaa mulle jatskin. Mä en varmana, vammana. Aina se Santtu on täällä. Niinpä. Opettaja. Ei. Okei. Mä näkyy. Nyt mä syön jäätöä. Oi näkyy. Herra, tästä puuttuu pari senttiä. On liian jaksa juoksemaan. Ilmaista suklaata. Vittu, laita. Mä sylkäsin mun veet mun syliin. Ei. Se on Santun Santun alter ego monttu. Ai nyt ollaan rikollisuja vai? Hups. Hups. Kato, onpa kello paljon. Heippa Julia. Heippa Romeo. Hei, mä otin Julia chicken. Mitä ne seisoo tässä? Ja mä alankin huomaa sitä. Se rikkoi 4. seinän tai mikä liian. Bitch, not even Alan wants to be here. Hello? Päästitkö irti? En. Joo, okei, päästä irti. Miksi sä sanoit sen noin? En. Ja myöhemmin. Mä olin tän myöhemmin. Myöhemmin. Se vaihti sen lokaatiota. Sillä on absoluut. Vähän niinku pari episodia liian pitkälle, vai mitä tässä nyt tapahtuu? Miksi sä luket Rain 4? Mitä toi luuran? Mitä vittua? Kuka on Ivan? Ivan. Mä oon Ivan. Alan! Mitä hittoa Liisa ihmemaassa? Mitä vittua? Mitä vittua? Hei, Femboy Mitä asettuu se takaisin. joinas gängi? Mitä vittua? Kaito! Santtu. Sä oot sinä. Eva. Ase. Ei, Alan. Lahja sulle, Suukka mulle. Episode 2. Miksi Santtu on yhtäkkiä punapää? Tylsää. Wow. Onks meidän noin tylsä? En sitä tarkoittanut. Mhm. Jäätelöä. Jaas. Oho, röyhtäsin. Selkkiis. Menee vielä kalliiksi tässä. Inflaatiosta. Kun se on muuttanut väriä. Joita nyt loppu. Vähän. Anna vaattaa! Se on vitu huora. Vittu mikä skämmäri. Skämmäs. Se veit. Sinne meni 3,50. Fuck.
Onks Ace homo? Sä näytät, että se on homo. Niinpä. Mitä tapahtuu? Jätskikuski vei sen rahat. Vittu kun piikkas mikkiin. Älä katsotaan oppilas. Mistä tiedät? Mä arvaan, että se uusi oppilas on jätkä ja se yrittää varastaa Alanin Kaitolta ja sit Kaito joinaa katugängiä. Oulun kovimmat. Okei, lukkoudutaan sisään. Kuka se on? En minä semmoista tiedä. Taidan tästä lähteä kotiin. Vittuko paskaa. Ilmääkin. Vittuko ne paskaa seuraa. Sori Julia. Sori Julia. Vau. Tota en oo käyttänyt pitkään aikaa. Huomenna. Okei, huomenta kaikki. Kuka oot? Teidän ihanien lapsien opettaja. Miksi sä näytät Aceiltä? Hysny. Sä oot se, joka varasti mun rahat! Eiku, se on se, joka varasti. Ole hiljaa! Minä takasin nää mun äänet. Taas. Meillä on tullut uusi oppilas. Mä oon uusi oppilas. Tuu sisään. Ivan. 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 Esittäydy. Selkees. Minä istumaan. Okei. Mitä hittoa? Provas voltmeter. Mikä siellä kestää? Proskila on niinku... Kala-akvaariossa. Tästä tulee hauskaa. Silloin esitetään Roomea ja Julia. Oho. Roolit jaetaan liikkasalissa. Tarkoitatko liikutut? Niin ei. Onko siellä pakko osallistua? Mikä kysymys toi oli? Ei oo pakko. Mutta tällä luokalla on. Mä oon käynyt amiksen läpi ja mä oon käynyt normin peruskoululla. Mä en oo koskaan joutunut olla tämmöisessä esityksessä. Eikö oo, mä nelosluokalla? Ehkä se Mä olin- on mä olin- käymässä jossain. Mä olin joutunut nelosluokalla. Mä olin työssä, joka piti sitä tähteä ylhäällä. Pohjan tähti. Nyt sä otat pohjassa oleva tähti. Nyt jatkuu. Voukkeisen. Mitä ne kerkeä tehdä 2 minuutissa? Leikkasalis. Tämä vihaan santtua. Okei, aloitetaan. Vähän ajan päästä. Musta tuntuu, että se ei tiedä Rooma ja Julian tarinaa. Niinpä. Mitä? Toi on meidän opettaja. Kuulikoin se? Joskus mä mietin, miksi mä oon ihastunut suhun. Ihastunut vai rakastunut? Niinpä. Tai siis. Me olemme niin tyhmiä. Mä oon Sä suhteessa. oot Romeo. Ja Alan. Sä oot pohjan tähti. Joten molemmat. Sinne jälki-istuntoon. Rooma ja Julian kirjaimesti pedofiilitarina, jossa 2 peliä tappaa itseensä. Se on hirveämpi. Vaikka se pisti meidät pääosiin. No, joku Julia. Että joku Julia, vaan moni Julia. Ai. Mons. Ai sun. Nyt sä katso hittiä. Jep. Ai. Nakkipiilo. Mä näin meikin nakkipiilosta. Ei vittu, mitä aivan friikkaa se on. Musta tuntuu nakki. Eli Ivan koittaa kattaa niitä piiloa. Vittu, kun ne näyttää nakkipiilota. Nyt me sanomme Julia. Vyksköhän. Koska sulla ei oltu valittua. Nyt ei. Vene. Osoittaa seinää päin jostain syystä. Ivan katoaa seinään. No klippaa sit läpi. Pedofiili opettaja. Markus. Kuka vittu on Markus? Pissaa suoraan! Haloo! Pissaa suoraan. Kiitos kun katsoit videon, hei hei. Kiitos kun katsoit tilaa. Tilaa ja tykkää ja pistää kilinkolin kello päälle. Hei hei!